Tervetuloa Mäyrän tilalle. Tila on itsenäistynyt 1915 kaupalla Hietalan toisen torpan kanssa. Että tällä suvulla oli tuolla Puttoskylässä se vanha kalliolinna ja teki vaihtokaupan sitten ja pikkusen rahaa väliin, niin se muuttui sitten tänne. Minulla on ensimmäinen muisto tilasta, joka pystytään niin kuin havainnollistamaan, niin on Mäntysen Toivo veisti rantasaunaa meille. Ja siellä on kattotuolissa on 23.5.1947. Mä oon ollut silloin 3-vuotias. Ja sen mä muistan, kun me istuttiin siinä velipojan kanssa siinä pölkyllä ja katteltiin, kun Toivo veisti sitä. Soi kunniaksi luojan, nyt virsi kiitoksen. Tuon kaiken hyvän tuojan ja suojan ainaisen. Hän isä rakkaasti ain vaali luotujaan ja kaiken taitavasti hän ohjaa tuolta taivaastaan. Hän säät ja ilmat säätä ja sen hallan häätä ja viljan vartuttaa. Hän onnen meidät ohjaa myös aikaan vaikeaan. Sen rakkauden pohja, ken pystyy koskaan tutkimaan. Siis kiitos Herra taivaan, kun lahjas meille toit ja päivän työhön vaivan taas puhtaan leivän soit. Suo, että ja sydämin ja kielin sua lakkaamatta kiitämme. Niin, hyvät ystävät, eläkeliitolaiset ja muu seurakunnan väki, tervetuloa tähän meidän jo hyvin perinteiseksi muodostuneeseen toukosiunaustapahtumaan. Tämä sama sana puhutaan tuolla seurakuntaelämässä kylvyn siunauksella. Eli samaa tarkoitetaan, jos tosiaan kahdella tavalla kuulette sitä mainittavan. Ja jos en mä ole laskuissani sekaantunut, niin tämä on 12 kerta. 2 vuotta meillä jäi väliin tästä koronan vuoksi. Ja viime keväänä jo sitten tuolla Mäkisen tilalla Luodespohjalla siellä jo kokoonnuttiin vähän niin kuin siinä rajoilla näiden kokoontumisrajoitusten mukaisesti, mutta kokoonnuttiin kuitenkin ja hyvin oli väkeä sielläkin paikalla. On tosiaan kiva nähdä teidät täällä näin runsaslukuisesti ja täällä on aika paljon jo nyt sitten niitä taloja ja talon omistajia, isäntiä ja emäntiä, joissa tämä tilaisuus on käynyt ja meillä on ollut tiettynä tavoitteena se, että me hajautettaisiin tämä tapahtuma pitkin pitäjää ja me olemme oikeastaan aika hyvin tässä onnistunut. Näitä kyläkuntia oikeastaan varsinaisia isompia ei ole, taida olla yhtään, missä ei oltaisi käyty. Ja ollaan päästy niin kuin tähän tämmöiseen kivaan kiertoon mukaan, että
sitten vaan varauksia tuonne. Tuomo on tällä hetkellä puheenjohtajana tuolla, niin hänelle voisi vaikka sitten vihjata seuraavaa vuotta jo, että mihinkä tuota niin mentäs. Että nämä on niin kuin löytynyt sillä lailla paikat jopa tosiaan niin, että on tullut ehdotuksia, että tänne sopii tulla. Mutta tervetuloa teille kaikille. Pidetään kiva tilaisuus. Jumalamme, sinä yksin olet luoja elämän. Kylvölle ja kasvullekin annat ajan tehtävän. Kuule Herra pyyntömme, siunaa työmme kylvömme, että jyvä sadon antaa täyden kypsän tähkän kantaa. Herra, sinun suojassasi vihannoija kukkimaa. Anna meille rohkeutta työhön luottaa uskaltaa. Kiitos luoja kaikkien kylvön pellon keväisen, joka tuoksuvana sinulla on viime sana. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rakkaat ystävät, ensimmäisessä Mooseksen kirjassa sen 8. luvussa on Jumalan sanan lupaus. Niin kauan kuin maa pysyy, ei lakkaa kylvö eikä korjuu, ei vilu eikä helle, ei kesä eikä talvi, ei päivä eikä yö. Tähän Jumalan sanan lupaukseen luottaen ja turvaten olemme nyt koolla siunaamassa tämän kevään kylvötyön. Ja nyt kuulemme tämän rukoushetken psalmitekstin. Sinä pidät maasta huolen, kastelet sen runsaasti. Sinä teet sen yleen rikkaaksi. Jumalan virta on vettä täynnä. Sinä valmistat heidän viljansa, sillä niin sinä valmistat maan. Sinä kastelet sen vaot, sinä muhennat sen multapaakut. Sadekuuroilla sinä sen pehmität ja siunaat sen laihon. Sinä kaunistat vuoden hyvyydelläsi, ja sinun askeleesi tiukkuvat lihavuutta. Erämaan laitumet tiukkuvat, ja kukkulat vyöttäytyvät riemuun. Kedot verhoutuvat lammaslaumoihin, ja vilja peittää laaksot. Riemuitaan ja lauletaan. Niin kuin Reijo tuossa Eläkeliiton tervehdyksessä mainitsin, niin olemme 12 kertaa koolla ja virtain pitäjää on kierretty. On laaja pitäjä ja jokaisella kyläkunnalla omat ominaispiirteensä. Ja niin myös tällä torppakylällä ja sitten Toisvesi tuossa vieressä, upea järvi ja todella syvä järvi. Ja kun Jumalan armon ja rakkauden todellisuutta itse kukin elämässä pohdimme, niin eikö niin, että tuo Toisvesi tässä pitäjässä kertoo paljon siitä. Niin syvä ja todellinen on Jumalan todellisuus ja rakkaus, että jotakin tuo Toisvesikin meille siitä kertoo. Olemme aina turvassa. Ja niin myös tässä jo perinteeksi muodostuneessa
kylvön siunaamisessa. Ja perinteenähän se tietysti on paljon paljon pidempi kuin nämä 12 kertaa, mitä me olemme näissä puitteissa kokoontuneet. Olemme asian äärellä, jossa samalla kunnioitamme menneiden sukupolvien työtä. Teillä itse kullakin on rakkaita ja läheisiä ihmisiä, jotka elävät muistoissa tässä hetkessä. Muistatte, kuinka he ovat kylvötyöhön valmistautuneet, kuinka he ovat laittaneet kädet ristiin ja rukoilleet. Ja näin on virtolaisissa maalaistalossa sukupolvesta toiseen toimittu. Ja se on ollut valtava voiman lähde, koska se on ollut totista totta aina miettiä, että kuinka kylvötyö onnistuu ja minkälainen sato aikanaan saadaan. Toisina syksyinä on saatu olla kiitosmielin. Katovuosina on vakavasti mietitty, miten tulevasta talvesta selvitään. Siksi tämä rukoushetki ytimessään on, menee meidän elämämme aivan niihin ydinasioihin. Millä tavalla Jumalan huolenpito meidän elämässämme toteutuu? Siitähän siinä on kyse. Apostoli Paavali sanoi, että kaikki on Jumalan kädessä. Hän suo kasvun. Ja että me olemme Jumalan työtovereita. Sen apostoli Paavali myös totesi. Ja nämä kaksi asiaa sitten toisiinsa vahvasti kiinnittyvät. Saamme olla Jumalan työtovereita tässä maailmassa, kukin paikallamme, kukin siinä tehtävässä ja niiden ihmisten kanssa, joiden kanssa yhdessä tätä pitää ja rakennamme ja yhteiseloa elämme ja siitä huolehdimme. Kaikki on Jumalan kädessä. Näihin sanoihin turvaten siunaamme nyt tämän kevään kylvötyön. Jumala on antanut ihmisille tehtäväksi viljellä ja varjella luomakuntaa. Siunatkoon kolmiyhteinen Jumala, Isä ja Poika ja Pyhä Henki, kylvötyömme ja vuoden sadon. Kaitsija korkein, armossas kuule meitä. Elämän Herra, puoleemme katsees luo. Siunaten multaan siemenet pienet peitä. Kylväjän toiveen täyttyä jälleen suo. Sinulla voima, kunnia on ja valta. Sinulla yksin elämän avaimet. Herätä touko kamaran karun alta. Vaalien ohjaa kylväjän askeleet. Elämän Herra, karkoita maasta kato. Päiväksi vaihda hyytävä halla yö. Lastesi laariin lahjoita täysi sato. Palkitse korkein kylväjän päivätyö. Isä meidän, joka olet taivaissa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, hyvä, kiittäkää, iloiten ylistäkää, luodut kaikki laulakaa. Luojan suurta kunniaa, pyhät suurta.
maassa on ja taivassa. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.